tää on liesituuletin. Eli tää on tämmönen 15 vuotta vanha tämä entinen ja siinä alkoi tulee semmoista häikkiä, että ensin meni, siinä on semmonen anturi, joka tunnistaa automaattisesti. Jos on kärryä laittaa liesituulettimen päälle, niin se anturi meni ekana rikki, mutta sitten siinä on ihan normaalit manuaalinappulat. Mut sitten siinä, niillä pärjäsi sitten muutaman vuoden, mutta sitten siinä rupesi tulemaan myös semmoista ongelmaa, että alkoi nuo LED-valot välkkymään siinä kun näitä liesituolettimen nopeuksia sääti. Ja sitten meni valot lopulta ihan kokonaan ja sitten meni moottorikin. Eli tää on nyt kaput. Ja mitä mä tein, niin oli semmonen esittelymalli, joka on melkein sama mikä tämä. Niin ostin semmosen siihen tilalle. Tää uusi malli on Savo C1609S ja vanha malli oli C61. Kokeillaan nyt vaihtaa se tuohon tilalle. Kokeillaan se ensin ottaa vanha seinästä irti. Jätetään tähän sormenjälkeen, kun voi olla, että me asennetaan tämä sama suoja tähän uuteen sitten. Itse asiassa me voidaan tehdä niin, että jätetään tämä tähän. Tämä nousi tähän ylös, niin me ei tarvitse irrottaa sitä ollenkaan. Nyt pitää vain irrottaa tämä vanha liesituuletin tästä. Sähköthän meidän pitää sitä ensin vetää pois ja nuo kaikki johot mitä muuta tuolla sitten on. Kuulepas nyt Venla, siellä ei saa olla vaarallista. Semmoinen ongelma, että ei tässä vanhassa mallissa ei näkyy pistolasia. Sähkömiehen hommia lisätä pistolasia. Okei, me joudutaan katkaisemaan sulakellut tätä. Täältä keittiöstä saadaan irti tämä vanha mylly. Tässä ei vielä ole. Tää on aika lämmin muuten. Sehän ei saisi olla lämmin, kun se ei ole käytössäkään mitenkään. Tää onkin hyvä. Hyvä, että saadaan tämä vaihdettua pois uuteen. Kokeillaanpa saada irti tuo vanha tuuletin täällä nyt. Se saattais mennä. Minulla tarvitaan parempia työkaluja. Ok, tällä lähtee. Jos se tuon päälle tippuu, niin saa se sieltä alas. Tämmönen ruuvi täällä. Toisella puolella vastustaa. Loppuu tilaa kesken. Ei mahu tuohon enää. Otetaan tuo toinen ja sitten saadaan vähän eri kulmaan tämän. Niin sitten saisi ton toisinkin. Niin. Putki pitää jotenkin saada irti. Sehän muuten vääntyy rikki. Voi olla, että me joudutaan irrottaa nämä. Tuossa on tila loppu nyt. Tää ei tästä paljon taivu. Putkin teippaukset voisi toki irrottaa. Myös, katsotaan. Ei se ei. Jos anna periksi.
No niin, sitten jatketaan yritystä. Jos me saatais tuo pois tuota koko niin mukava, kun sen sais vaan napattua siellä, mutta eihän se lähde. Koetaan vääntää ruuvia näin. Tiedät kuinka onneton yritys, mutta se sen. Jee! Nyt se alkaa lähteä. Yritetään irrotusta vielä tässä. Jos meillä tuolla ruuvi. Jaha on. Ajattelin kokeilla, että otetaan pois tästä välistä tämä lankku. Kokeillaan sitten irrottaa tuo. Se menee kyllä alemmaksi koko ajan. Tilanne on se, että nämä pop-niitit, nämä pitää poistaa, että saadaan tuo putki irti. Siinä on 3 erilaista tapaa poistaa, niin kokeillaan sitä varmaan sitä poraamista. Kokeillaan porata niitä pop-niittejä pois. Jäi kiinni siihen. Kiinni tuohon päähän. Tää irrottaa nuo tuosta päästä jollakin tavalla, vaikka tuolla pihdeillä koetaan. Okei, nyt on ne naputeltu, mistä ei hirveästi onnistu tätä metallipölyä täystettä muodostumaan. Mulla oli aika paljon suojavarusteita. Ei ole nyt niin paljon tarvetta. Okay. Kokeillaan sitten vielä meisellä iskeä. Pop-niitit kokonaan pois sieltä. Nyt se näyttää, että se on tulossa alas. Vielä täältä toiselta puolelta on kiinni. Wow! Hyvä, että oli tuolit alla. Tuolla on päällä. Tänne rikki. Assi. Niin, yeah! Mä painaa enemmän kuin tuo. Uusi. Laittaa kiinni tonne putkeen.
pitää nostaa 5 senttiä. No niin, sehän sujahti. Juuri oikein. Putki oikeassa kohdassa. 4,5 senttiä. Vaikuttaa siltä, että nyt on vähän niin ehkä mutkalla. Pitää saada vähän keskimmäinen. On vaarassa, että tuo laatta haukkia. Joo, noin on 18 senttiä. Ja pitää saada sitä tonne päin. Tää ei suorassa. Pitää vielä suoristaakin tämä. Toinen jakkara oli vähän pitempi, karkeampi kuin toinen, niin siinä on se ongelma. 16,5. 16. Tämä on nyt aika hyvä. Nyt on tasa. Laitetaan vähän ilmastoteippiä tuohon. Ei laita popnittejä, riittää vähempi. Mutta siinä tosiaan toinen menee laatan kohdalle. Katsotaan, että murtuuko laatta. Se jää tonne alle, jos se murtuu. Ei ole kovin paha tilanne. Ok, palataan vähän reikää tuohon kääryyn. Kuumaa. Joo, laatan läpi, niin siinä menee aikaa. Saa porahtua. Ulikuuma on. Pikku tauko. Mä joudun paraamaan ikuisesti. On kyllä tympe. Oi hyvä, ei. No niin, nyt on laattaporanterä. Jos sillä onnistuisi tämä homma vähän mukavammin ja nopeammin. Yeah! Se oli ihan
ihan eri luokka. Kyllä. Hirveä ero. Se meni kerrallaan läpi. Eli osta aattaporan terää, älä poraa metalliporan terää. Niin mene koko päivää. Juu, laitetaan sinne vähän teippiä. Sormenjälkiä niihin laitetaan hansiin. Tää toimii yhtä huonosti kuin aiemminkin. Mikä tässä on? Kyllä. Vesiväri ei ainakaan oikein. Aiemmin. Tää manuaalisesti. Mä jään tänne kokkailemaan. Tämmönen oli tää asennus ja näyttäisi, että anturi edelleen yhtä heikko mitä oli 500 vuotta sitten. No, tää ei hirveellä ole järkeä. Tää A aiheuttaa vielä sen, että jos sä leiviunia lämmität, sieltä tulee vähän katkua, niin se imee kaiken sitten tänne ja sitten palo hälytin. Alkaa huutoa tuossa leijuihin päällä. Tää on tämmönen systeemi. Tää voi laittaa nyt pois. Nyt on ihan manuaalinen. Sitten vaan käännetään manuaalisesti. Sillä tuolla sen kanssa pärjää.